Let's go, Ghostbusters! Tai jälkiviisaas parasta. Oikein hyvää huomenta. Nyt mennään kuulkaa suomalaisen politiikan syvään ytimeen ja ihmisten välisiin erimielisyyksiin. Nimittäin Helsingin pormestari Jan Vapaavuori on sanonut, että se pääkaupungin ja Suomen valtionjohdon välinen koronan hoitaminen ei ole niin hyvä kuin sen soisi olevan. Ja hän Vapaavuori sanoi Hesarissa liittyen tällaiseen ministeri Krista Kiurun kokouskutsuun, että toivoisin, että sisivistysvaltiossa vuoropuhelua voitaisiin käydä muilla tavoin kuin lähettämällä kokouskutsuja edellisenä iltana. Niin globaali pandemia, miksi palstatilaa käytetään siihen, että kuka kutsuu ja kenet ja mihin kokoukseen ja millä aikataululla? No mun näkövinkkelistä ainakin tämä tilanne on ihan puhtaasti se, että minkä takia se nostetaan mediassakin. No koska Jan Vapaavuori halusi nostaa sen mediassa ja media tykkää kohuotsikoista, joten siitä saadaan hyvä otsikko, paljon lukijoita ja se on niin kuin voitto noille. Mutta kyllä mun mielestä Jan Vapaavuori on sinne ihan oikeassa, että ei tuommoisia kokouskutsuja nyt ihan oikeasti lähetetä edellisenä iltana. Kyllä ne pitää ihan oikeasti lähettää ajoissa. Ei ole mikään tuommoinen niin kuin 5 tuntia etukäteen, niin laitetaan vasta tästä vähän kutsua, tai 10 tuntia etukäteen, niin laitetaan vähän kutsua. Kyllä nyt pikkusen täytyisi Krista Kiurunkin miettiä, mitä puuhaa. No tässä on 2 osapuolta, jotka kumpikin on minulle aika epäsympaattisia. Että kun mietin Vapaavuoren historiaa, kuinka hän on haukkunut persuja ja junaillut vaikka Halla-aholle erottamisen kaikenlaista eduskunnan osastoista, niin hänestä en oikein pidä. Ja tietysti sitten Krista Kiuru ja Sanna Marin on omalla tavallaan sitten minulle varsin epäsympaattisia henkilöitä. Mutta tässä en, siinä mielessä ainakaan sympatiassa en kummankaan puolelle asetu. Tietysti kun tulee Helsingin järjestelyihin, niin itse tykkäisin siitä, että kauheasti ei rajoitettaisi asioita. Jan Vapaavuorihan on sillä linjalla, että hän odottaa, että valtiolta tulee joku linjaus. Ja jos sitä ei tule, niin sitten Vapaavuori ei tee mitään. Että tilanne tähän mennessä on ollut se, että Helsingissä ei ole ollut niin paljon rajoituksia kuin ehkä muuten olisi. Ja mä olen tykännyt siitä tilanteesta kyllä, että saa liikkua vapaasti ja näin edelleen. No, mitä tähän tulee, niin tämä on tietysti laajempi asia kuin vaan tuo yksi, että kokouskutsu on lähetetty jotenkin liian myöhään. Tässähän on jo maaliskuusta lähtien Vapaavuori kritisoinut hallitusta milloin mistäkin. En ota siihen kantaan, että onko Vapaavuorilla siinä ollut pointtia vai ei, kun en tiedäkään kaikkea, mitä siellä kulisseissa on tapahtunut. Ja nyt ollaan sitten avoimesti riitelemässä mediassa tämän 1,5 vuoden jälkeen. Ja nyt tilanne näyttää siltä, että kun vastakkain on yksi mies, vielä tämmöinen oikeiston mies, tai no en tiedä onko se oikeasti nyt niin ratkaiseva, mutta yksi mies ja sitten joukko juoruilevia naisia, niin kyllähän me tiedetään, että kuka siinä voittaa. Ne naiset tietenkin voittaa tämän jutun ja Vapaavuori saa sitten lähteä. Oliko toissapäivänä vai eilen, kun presidentti Niinistökin jo kommentoi, että jos hallitus ei saa Vapaavuorta tekemään, tai jos hallitus ei saa Helsinkiä tekemään niitä tarvittavia rajoitteita, niin sitten voi tehdä valmiuslain ja sitä kautta hoitaa homman kuntoon. Että nyt näyttää presidentti Niinistökin tässä jo pikkuhiljaa asettuvan hallituksen puolelle. Niinistöllä ja Vapaavuorillahan on kuitenkin jonkinlaista historiaa, että oliko Vapaavuori aikanaan Niinistön joku henkilökohtainen avustaja, mutta sitten kun hänen rikostaustansa paljastui, niin Niinistö laittoi Vapaavuoren pihalle. Tämä on siis jo monta kymmentä vuotta sitten tapahtunut. Että en tiedä, mikä heidän välinsä nykyään on, mutta voihan olla, että Vapaavuorosta on jäänyt semmoinen tietynlainen maine. Ja kyllähän Vapaavuori selvästi on riitelevää tyyppiä, ja niin on varmasti Krista Kiurukin. Että siinä mielessä minua ei yllätä yhtään, että nämä kaksi nokittelee keskenään. Ja mitäs muuta tästä nyt sitten pitäisi vielä sanoa? Niin, kyllä tämä kovasti siltä näyttää, että Vapaavuoren lähtölaskenta on alkanut. Vapaavuori tulee tämän ihan täysin häviämään. Vapaavuorellahan tietysti lähtölaskenta siinä mielessä alkanut, että Vapaavuori ei ole lupautunut lähteen kokoomuksen ehdokkaaksi pormestariksi näin jatkokaudelta. Siinä mielessä se on joka tapauksessa Vapaavuori lähtee, mutta mun mielestä se koko koronakeississä pitäisi voida pikkuhiljaa ottaa myöskin kantaa siihen, että asioita käsittelee niin kuin totuuspohjaisesti, että korona leviää ihan joka puolella Euroopassa, niin maahanmuuttajien kesken tosi rankasti suhteessa kantaväestöön,
kun maahanmuuttajat ei joko ole kiinnostuneita näistä koronajutuista, taikka sitten eivät vaan muuten välitä mistään, taikka eivät ymmärrä näitä, mutta kyllä kuitenkin ohjeistusta on annettu monilla kielillä ja näin päin pois, että niin kuin pitäisi tiedon olla kulkeutunut, mutta jostain syystä se homma ei vaan niin kuin satu siellä piireissä oikein onnistuu, niin tästäkin asiasta pitäisi puhua, mutta tätä koitetaan niin koko ajan peitellä, ja tästä on ihan oikeasti tutkijatkin ottanut kantaa, että ei tätä asiaa voida niin kuin peitellä, eikä voida ajatella niin kuin kunnolla tätä koko keissiä, jos kieltäydytään huomioimassa tämä ihan selkeä tosiasia, että maahanmuuttajien kesken tämä korona leviää kulovalkeen tavoin koko ajan. Niin, Vapaavuori itse oli puolisen vuotta sitten taas kyllä sen rasismikohun keskellä, kun häntä syytettiin rasismista, kun hän mainitsi, että somalinkielisillä oliko kymmenkertainen riski tai kymmenkertainen todennäköisyys saada korona muihin helsinkiläisiin verrattuna. Ja tässä sitten tietysti syytettiin häntä. Hän itse vastasi sitten siihen, että se oliko yksimielinen päätös koko Helsingin kaupunginhallitukselta. Ja sitten vielä niin, että vaikeastakin asioista pitää voida puhua. Että tietysti hän muistaa aina haukkua persut säännöllisin väliajoin, että persut puhuu asioista väärin, mutta hän sitten itse kuitenkin puhuu jotenkin paremmin. Mutta kyllähän hän tietysti syytetään rasismista ihan samalla tavalla kuin persuja, kun hän puhuu näistä ihan oikeista ongelmista. Mutta kohta onneksi tässä demokratiassa on myös hyvä paikka kansalaisten antaa äänensä sille puolueelle, joka sitten on omasta mielestä toiminut hyvin, koska meillä on kuntavaalit vajaan puolen vuoden päästä. Ja nyt tuli tällä viikolla Hesarin uusia kannatusmittauslukuja. Nehän ei tapahtunut juuri mitään muutoksia. Demarit johtaa, perussuomalaiset toisena, kokoomus kolmantena, keskusta siellä, joku ihan, ehkä suurin muutos taisi olla 0,5% yksikköä, siis ihan minimaalisia. Mitä luulet, miten tämä kannatus tulee nyt sitten realisoitumaan kevään kuntavaaleissa? Miten kannatus tulee realisoitumaan? Mä uskon ainakin henkilökohtaisesti, että perussuomalaiset tulee nousemaan tuosta ja demarit tulee alaspäin. Kokoomus pysyy suunnilleen tuossa, keskusta ehkä vähän putoo, vihreätkin ehkä vähän vielä putoo. Näin mä uskon, että tässä tulee käymään, mutta se, että tämä on nyt sementoitunut aika tehokkaasti tämä Helsingin Sanomien nämä gallupit, että niissä ei ole paljon tapahtunut muutoksia enää viime aikoina. En tiedä oikein, mistä se johtuu, että ne on sementoitunut tuohon, kun muissa gallupeissa kumminkin sattuu ja tapahtuu, mutta positiivista mun mielestä tällä hetkellä on se, että vaikuttaa siltä, että keskusta jää joka ikisessä pitäjässä jonkun puolueen alapuolelle. Että, no en tietysti, se ei ole ihan absoluuttista, että onko se ihan joka paikassa näin, mutta siis lähestulkoon joka kunnassa ja kaupungissa, niin keskusta ei ole enää suurin, vaikka siellä on keskustalla historiallinen painolasti siinä, että on ollut suurin puolue, niin viimeisen varmaan 100 vuotta. Niin nyt ne ei enää tulisi olemaan suurin puolue näissä kunnissa ja kaupungeissa, niin se on positiivinen juttu, koska se saa oikeasti niissä kunnissa ihmiset vähän varpaille ja rupeaa niin kuin oikeasti tapahtuun. Hyviä asioita varmasti, kun keskusta saadaan pois suhmuroimasta sieltä, koska keskustan suhmurointia on katseltu jo ihan riittävän kauan ja aina vaan, niin huonosti on mennyt. No Suomessa ei kovin paljon yleensä kannatukset muutu kesken tai vaalien välillä, että siinä mielessä tämä nyt ei ole mitenkään erilaista, että ei tule suuria muutoksia gallupissa. Jos katsoo suurempaa linjaa, niin perussuomalaisillahan kannatus putosi, kun korona alkoi, ja nyt alkaa näkyä pientä nousua taas. Veikkaan, että perussuomalaiset pääsee suurin piirtein 20% vaaleissa. Se tulee tekemään tiukkaa, että pääseekö sentään demareiden ohi, mutta täysin mahdollista ehdottomasti. Että galluppia sijaan, niin mielenkiintoisempaa on ehkä nähdä, miten keskusta nyt reagoi, että nyt aletaan sitten puhua Väyrysestä taas vaalien alla, kun muuten se on nykyään vähän sellainen paaria siellä keskustassa. Se ei oikein tule toimeen keskustan nykyjohdon kanssa, mutta aina vaalien alla sitten, varsinkin jos keskustalla menee huonosti, niin sitten ruvetaan miettimään sitä Väyrystä. Ja toinen on sitten tämä, että kuinka Petteri Orpo nyt väittää kivenkovaan, että ääni Halla-aholle on ääni punavihreille Helsingissä. Kun tietenkin tosiasiahan on se, että ääni Halla-aholle tai persuille nimenomaan on se ainoa tapa, jolla voi kunnolla äänestää punavihreitä vastaan. Siis kokoomushan on nykyään osa, jos ei sentään punavihreää, niin ainakin vihreää koalitiota. Orpo itse esimerkiksi pari vuotta sitten puhui tämmöisestä, oliko edistyksellisten koalitiosta, johon kuuluu kokoomus, vihreät ja RKP. Eli hän ei ainakaan ole mikään vaihtoehto punavihreälle politiikalle, vaikka hän tietysti väittää aina mitä väittää, mutta kyllähän me tiedetään Petteri Orposta.
jo monen vuoden takaa, että hänen sanat on yhtä ja teot on toista, että sanaan ei oikein voi luottaa. Petteri Orpo on tunnetusti epäluotettava ihminen. Mutta joo, kyllähän tätä toivon, että perussuomalaisten kannatus nousee pitkälti yli 25% tuossa ennen kuntavaaleja, niin sitten toi mainitsemas 20% kannatus olisi niin kuin mahdollinen kuntavaaleissa, koska aina perussuomalaisten kannatus on kuntavaaleissa heikompi kuin mitä se on niin kuin oikeasti, koska siinä on vaan se, että perussuomalaisia ei niinkään, perussuomalaisten äänestäjät nukkuu kuntavaaleissa. Voi olla näin. En tuosta osaa sanoa, en ole tutustunut asiaan, että ehkä sitten jos kun vertaa juuri perussuomalaisia keskustaa, nehän maakunnissa kilpailee paljon äänistä, että keskustahan on nimenomaan maakunnissa profiloitunut semmoiseksi maakuntien puolustajaksi, että keskusta Lapissa äänestää tai ajaa sitten Lapin asiaa ja keskusta Itä-Suomessa ajaa Itä-Suomen juttuja. Ja todellakin perussuomalaisia varmaan enemmän äänestetään semmoista yleissuomalaisista tai yleisideologista syistä, eikä niinkään joku tietyn alueen takia. Siinä sen kyllä uskon, että on ihan totta. Katsotaanpa seuraavaksi kohti Yhdysvaltoja. Donald Trump on nyt vähän muuttanut tätä tapansa puhua sieltä Trumpin hallinnosta. On jo näytetty vihreää valoa vaalavaihdolle ja Trump on itse sanonut, että sitten jos valitsijat valitsevat Bidenin, niin en nyt ota tätä sitaattia suoraan tästä, mutta vähän tähän suuntaan näyttänyt, niin mitä luulet? Trump tulee varmasti lähteä Valkoisesta talosta ihan kiltisti, jos ne valitsijamiehet nyt oikeasti valitsee Trumpin ja mitään vaalivilppiä ei pystytä todistamaan riittävästi, niin Trump tulee varmasti lähteä kiltisti Valkoisesta talosta. Ei Trumpilla ole mitään syytä eikä mitään järkeä lähteä tappeleen sitä aihetta vastaan mitään muuta kautta kuin oikeasti laillista reittiä, koska ei Trump ole toiminut siinä mielessä lähtökohtaisesti väärin, että se ei olisi niin kuin, ei se hyödy sitä mitään, jos se rupeaa tappelemaan jotain Valkoisesta talosta poistumista vastaan. Ja tuleeko Trump sitten tekee jotain suhmurointeja niin kuin kaikki muut presidentit ennen häntä, että nimittelee ihmisiä sinne tänne ja tonne tässä näin tämän parin kuukauden aikana, niin todennäköisesti, mutta niin on toiminut kaikki muutkin Trumpin tekemisistä, vaan nostetaan hirveä haloo. No tämähän on uutinen, joka ei ole uutinen. Kaikkihan sen nyt tajusi etukäteen, että Trump kyllä lähtee sieltä sitten aikanaan, eli tammikuussa, jos hän häviää vaalit ja jos korkein oikeus tai joku muu oikeus, ei nyt mitään muuta asiasta sano. Tietysti media on pyrkinyt taas vihjailemaan tässä, että ehkä Trump ei lähtisikään, koska se yrittää saada Trumpin nimeen lisättyä kaikenlaista lokaa. Mutta siis kyllähän se nyt kuitenkin normaaleille järkeville ihmisille oli koko ajan selvää, että ei Trump tässä mitään poikkeusta tee, vaan Trump, jos hän häviää vaalit, niin hän lähtee sieltä pois siinä, missä kaikki muutkin presidentit ennen häntä. Samaan aikaan, kun kaikki muut vaan riitelee, niin Skotlanti on hieno maa, joka osaa tehdä oikeita poliittisia niin päätöksiä. Ottamatta kantaa nyt siihen päätöksen sisältöön, niin ainakin on saatu jotakin aikaiseksi. Nimittäin siellä on päätetty, että Skotlannissa tulee ensimmäinen maa maailmassa, joka aikoo tarjota kuukautistuotteet veloituksetta kaikille julkisissa tiloissa, kuten apteekeissa, kulttuurikeskuksissa ja nuorison kerhotiloissa. Ja tästä parlamentti äänesti yksimielisesti. Niin, koska Skotlannissa tosiaan tuli sitten niin sanottu kuukautisveron poisto, eli naiset saavat ilmaisia kuukautissuojia. Tämähän on ihan typerä ajatus. Toivottavasti ei ikinä tule Suomeen, mutta pahoin pelkään, että se, mikä tuolta lännestä tulee, niin jossain vaiheessa tulee tännekin. Tässähän on aivan erinomainen esimerkki, aika pieni kyllä, mutta kuitenkin esimerkki siitä, että nykyään veronmaksajien varoja käytetään ihan mihin tahansa typerään, mihin se ei todellakaan ole tarkoitettu tai ei pitäisi olla tarkoitettu. Minä olen sitä mieltä, että veroja pitää käyttää tämmöisten tiettyjen perusasioiden takaamiseen, kuten nyt vaikka perusterveydenhuolto, koulutus, poliisi ja palokunta ja sitten armeija, mutta ei nyt paljon muuta. Että se, että aina ruvetaan antamaan vähän lisää rahaa naisille milloin mistäkin syystä tai vaikka haittamaahanmuuttoon laittamaan rahaa, niin jossain vaiheessa olisi aikaa sitten tehdä se, että veroja ei vaan makseta, että löydetään laillisia keinoja jättää verot maksamatta, niin sitten rahat loppuun nolti ja sitten loppuu kaikki tuo typerä homma. Ja päästäisiin ehkä enemmän siihen, että siihen alkuperäiseen ideaan, että veroja käytetään tärkeisiin asioihin eikä tuommoisen typerään. Jos naisten niin sanottu menkkavero pitää poistaa, niin sitten pitää poistaa myös miehiltä kaikenlaisia asioita, kuten on tunnettu fakta, että miehen keho käyttää enemmän energiaa kuin naisen, niin pitäisikö miehillekin maksaa vaikka 50 kuussa tai 100 euroa kuussa
että he saavat enemmän ostaa ruokaa tai parran ajo tai mitä nyt kaikkea muita onkaan. Kyllähän miehetkin kuluttaa asioita enemmän kuin naiset. Ja, mutta se minä aina vaan yhteen suuntaan, että tiettyyn suuntaan tätä epätasa-arvoa pitää korjata. Siis minä vastustan kaikkia tuollaisia juttuja. En halua miehille mitään ruokaveron poistoa tai muutakaan, enkä halua naisille menkkaveron poistoa. Niin siis, tämähän ei ole kyseessä mikään vero, koska on lähtökohtaisesti vapaa valintaista ostaa näitä tuotteita. Plus sitten tässä on se mielenkiintoinen keissi, että tuhoako tämä kyseinen verotuksen, tai tuhoako tämä, että nämä nyt saadaan kaupoista ilmaiseksi, niin tuhoako tämä bisneksen, mikä on näillä Alwaysilla ja kumppaneilla ollut tähän asti, että on ollut kilpailua näissä tuotteissa. Tuleeko tähän nyt sitten joku yksi tutun tuttu, joka toimittaa nämä kaikki tuotteet, jotka siellä jaetaan? Millä perusteella se määritellään, mitä kuukautistuotteita siellä sitten tästä lähtien jaetaan? Pitäisikö se olla vaikka niin, että jaetaan jokaikisille naisille vaikka kuukuppi ilmatteeksi kerran, niin se on niin kuin sillä hoidettu tämä koko keissi. Ja sen jälkeen se on niin kuin siinä, ei tarvitse enää sen jälkeen miettiä mitään. Nyt sitten koko ajan jaetaan ilmaiseksi tavaraa. Muutenkin tämmöinen niin kuin ihan minkä tahansa tuotteiden jakaminen ilmaiseksi, niin se ei vie mihinkään muualle kuin kohti sosialismia ja ongelmat ovat pikkuhiljaa taattuja. No toi on kasava erinomainen pointti, että miten se sitten hoidetaan se ilmaisten tamponien antaminen naisille? Annetaanko se, että tuleeko sitten kova kilpailu siitä, että mikä yritys pystyy lobbaamaan tuon alueen parlamentissa parhaiten, tai jos se tulisi Suomeen, niin Suomen parlamentissa parhaiten. Että meneekö sitten pahimmalle lobbaajalle ne tulot ja kaikki muut jää nuolemaan näppejään, vai miten se tehdään? Sehän on aina huono askel, jos mennään siihen, että lobbaamisella saadaan tuloksia aikaan, eikä sillä, että tuotetaan hyviä tuotteita. Se tästä nyt vielä puuttuisi, että jos nyt kuukautissuojat annetaan ilmaiseksi, niin sitä alkaa tämä niin kuin jonkun miesryhmän niin kuin itkeminen siitä, että emme saaneet partahöyryä.